Hoi vaan hei kaikki! Silenta täällä taas pitkästä aikaa, niin kuin ainakin taitte kasvatusten. Mikä se oli? Oho. Mikä? Se on pienipöydäinen kitta! Niin, pienipöydäinen kitta. Pentu on ainoa poika. No niin, mene sinne. Niin nyt se pureskelee mun kameran johtoa. No niin, ei se mitään. Antaa lapsen leikkiä. Tää video alkaa hyvin. Mitä sä oot Tikkonen? Mitä sä? Niin. No niin, sä oot tässä nyt koko ajan valvonnan alla, että sä pääse häiritsemään tätä mun introa. Niin. Ja tosiaankin, mä halusin vaan tässä ohimennen aiheesta poiketen sanoa, että mä oon oikeesti pahoillani, että mä en oo tehnyt pitkään aikaan, tai mulla oli semmonen joulukuun alusta lähtien, niin mä en oo oikein tehnyt mitään videoita, mutta mulla on ollut vähän ankea fiilis tossa viimeiset 2 kuukautta. Ja se on alkanut vasta tässä viimeisen viikon aikana, mulla on alkanut olla paljon parempi olo. Että niin. Et mä ajattelin lähinnä itseäni ja sit myös teitä, ettei teidän tarvitse katsella jotain angstista silenttia, joka vaan ei oo kovinkaan energinen ja tällätti, niin. Ja mulla ei muutenkaan olisi ollut voimia tehdä oikein mitään videoita. Että mitä? Niin. Se on pois. Tuu sun, niin se pääsi pois. Noin. Niin. Ja tosiaankin nyt on alkanut vaikka nyt on vähän synkkää tällä hetkellä, niin miksi ulkona, niin kyllä valoisaa kevättä kohti ollaan menossa. Ja mä ajattelin nyt tässä ihan, koska mä kysyin, että haluaako porukat lisää tällaista videota, ja sanottiin, että kyllä, niin mä ajattelin, että mä käyn läpi vähän, että mitä kaikkea fanipostia mä oon saanut tässä viimeisen 3 kuukauden aikana. Juu, koska viime videosta on ollut 3 kuukautta, niin makes sense. Ja mä ajattelin, jos mä takkuilen tässä vähän, kun mä en oo taas pitkään aikaa puhunut kameralle. Ja aloitan nyt tällaisista, että mulla ei oo konkreettisesti täällä, että mä voisin tällätti näyttää teille. Niin tämä sama Maiju, joka lähetti mulle tuon Harry Potter ja Salesuksen kammion PlayStation 2, ja oikeesti suurkiitokset siitä, niin hän teki Silent Himekossin, ja ne, jotka ei tiedä, kuka Silent Hime on, niin en ihmettele, koska hän on yksi mun OC-hahmoista, eli original charactereista. Ja mä oon sinänsä, mä olin tosi yllättynyt positiivisesti tästä, että se on oikeesti tosi hieno tää kuva. Mä ja muutenkin itse asiassa tosi söpö. Mutta se mikä mua ihmetytti sinänsä on se, että miten hän pystyy kossaamaan hahmoja, jota hän ei edes tiedä, jota ei tietyllä tavalla ole mitenkään olemassa, muuta kuin parissa mun piirtämässä kuvassa. Kuitenkin mä oon tosi kiitollinen tästä, että tää on tosi hieno ja tietyllä tavalla erityinen tollanen fani postisysteemi. Mä en tiedä mikä se sana sille on. Mut oikeesti suurkiitokset siitä. Ja sitten ystäväiseni Das Sillimax teki Sinä tuupa paska musiikkivideon. Ja mulla tekisi niin kovin mieli näyttää sitä pieni pätkä tässä, mut mä en pysty, koska mun tekniikka kusee, sanotaan näin. Et mä en saanut sitä mitenkään ylipäätänsä pyörimään mun editointiohjelmassa. Mut mä pistän linkin tähän, niin käykää katsomassa sieltä. Se on oikeesti tosi hienoa. On kiittänyt häntä monesti siitä ja en väsy vieläkään siihen, että se on aivan loistava. Välillä kyllä tulee semmoinen, että oleks toi minä? Ja sitten Sinä tuupa paskasta animaatioon, elikkä Ugly Momochu. Ja mä toivon, että toi on oikein lausuttu, koska mä sain nää omasta käsialastani kanssa selvää. Niin hän teki musta tommoisen erittäin söpön fanianimaation. Ja mä pistän todennäköisesti linkin tähän. Tai vaikka saisinkin sen pyörimään tässä, niin mä pistän linkin tuohon. Et se on oikeesti mun mielestä on erittäin söpö, et kiitokset siitä. Et se on huvittavaa nähdä, miten eri tavalla porukat piirtää, mut Ja
niin, piirtämisestä puheen ollen menkäämme sitten nimimerkillä Vampire Wolf ja Wolf kirjoitettuna yhdellä, tai niinku ykkös-V:llä, koska lainatakseni linkaraa Poor literacy is cool, niin sain häneltä kirjeen ja sen mukana tuli myös piirustus. Ja mä oon sinänsä ihmeissäni tästä, kun mä en oikein tietyllä tajua, mutta tää on niinku hieno. Tää on hieno. Ja tässä on siis... Tässä on Harry! Eikä Ron huutaa Harryhia. Mut sit se mitä mä en tajua tässä, mä voisin muuten ottaa ehkä valon tähän, niin te näkisitte paremmin. Noin. No, ette näe yhtään mitään. Ette näe yhtään sen paremmin. Noin. No niin, nyt. Pitäisikö nyt näkyä? Nytkö näkyis? Näkyisikö nyt? Eikö näy? Niin. Niin toi... Et se on niinku... Et mä näen unta itsestäni, joka näkee unta, joka näkee unta Ron Weasleystä, joka huutaa Harry. Ja heittäisin tässä jotain Inception-läppää, mutta koska en ole katsonut vielä Inceptionia, niin en oikein voi. Ja hetkinen. Mutta kiitos tästä, tää on hieno. Ja sitten lisätään sitä, tää on oikein tämmönen vähän isompi paketti. Niin, tää on taas ystävältäni. Tää on Little Lady Foxilta. Hän oli täällä uutena vuotena, niin hän lähetti sitten mulle tällaisen NS-kiitoskirjeen, että hän sai olla täällä. Ja tää kirjekirja, kun tää kuori on aivan loistava, että tässä on niinku Leighton. niinku Leighton Mail. Ja sitten Luke juoksentelee, tipauttelee hinttikolikoita ympäriinsä. Tää on aivan loistava ja huutaa Wait for me, professor! Ja tää on niinku wow. Ja tää kuori on niinku hieno. Et mä oon oikeesti tästä kuoresta ihan niinku, kun näin tän, niin oli sitten holy fucking shit, this must be awesome. Ja niin tosiaankin, hän lähetti mulle, kun hän oli piirtänyt esimerkiksi tähän, tämä on se, joka hän piirsi tohon mun fanart-kilpailuun. Et niinku vau. Jotenkin uskomattomat pidellä sitä käsissä. Tää on aivan... Mä annoinkin tästä jo palautetta silloin, mutta tästä löytyy niin paljon kaikkea. Mä jotenkin hajoin silleen, että hän tietää, että ota minut sinä Alfauros! Aiku, mulla ja Kade on vaan vähän tuollaista John X. Ginn läppää. Ja sit hän oli piirtänyt tällaista, että et jos mä olisin jossain fantasiamaailmassa, niin tällaista fanarttia. Että tää on niinku sinänsä... Mulla ei kyllä mikään sixpack valitettavasti ole. Tai jos on, niin se on tän rasvakerroksen alla, mutta jos... Pistäkää kommenttia, jos haluatte, että Silent saa sixpackin. Siis niinku ihan saatte lihaksikkaan eikä mitään kaljaa. Mä en oo mikään kaljaveikkoa valitettavasti. Ja kaikki sanoo, että mitä vittu, sä et ois mies, sä et oo mies Silent. Tuollaista. Ja sitten, toki sitten täällä oli kirje, jossa hän kiitti tästä ja sitten täällä oli kuva Silent Nallesta. Ja kun Little Lady Fox on kauhean hyvä tekemään just kaikki käsitöitä, niin hän teki mulle sitten Squirtlen ja tällaisen rusetin. Tää on niinku tosi... Mä en edes tiedä mitä tällaisia tehdään. Ja mä oon se on tosi hienoa, että joku oikeesti osaa tehdä tällaisia. Hän muutenkin osaa tehdä kaikenlaista. Kuten jotain avaimenperiä ja tällaisia. Sitten, hei! Nyt te pureskelette mun fanipostia. Eikö se oo hyvä? No ei näköjään oo hyvä. Sitten vähän tämmönen
isompi paketti. Ja mä näytän nyt sen pääpiirun täällä paketissa. Elikkä Prinsessa-peli PlayStation 2. Ja kyllä, tästä tulee videota jossain kohti. En ole vielä päättänyt milloin, mutta tästä tulee. Koska olen niin miehinen mies, että pystyn pelaamaan prinsessapelejä. Tässä näköjään pystyy kastumoimaan oman prinsessaan. Kuulostaa hyvältä. Ja sitten tässä kirjekuoressa on myös... Hetkinen. Mitäs tää olikaan? Juu. Täällä oli kirje. Ja täällä oli myös tämmönen hieno chipikuva. Ja sitten... Hetkinen. Niin. Ja tämän paketin on lähettänyt Valdonen. Että kiitos hänelle. Ja odotan innolla, että pääsen Silent-tyynyäni rutistellen pelaamaan Prinsessa-peliä PlayStation 2. Ja hetkinen. Ai onks joku lähettänyt mulla tällaisen? Vau, kiitos. Mulla ei kissopentuja olekaan täällä. Sä oot niin söpö! En mä mitään tyttöystävää tarvitse, kun mulla on sut. Sä et oo samaa mieltä. Joo. Jospa jatketaan ennen kuin tästä tulee. Joo. Ja sitten... sitten olen saanut tällaista... mä en muista mikä hänen YouTube-käyttäjänsä nyt oli, mutta hän tietää kyllä oman nimensä. Elikkä Emma. Hän antoi mulle... Häntä saamme kiittää Dogs Life-pelistä. Ja ilman häntä meillä ei olisi tätä yllättävän suosituksi tullutta läpipeluuta. Et eka jakso siis, nyt tällä hetkellä se on 92 tykkäystä vai 91. Et se on paljon enemmän, mitä mä olisin koskaan kuvitellutkaan. Niinku... Mutta joka tapauksessa mulla on ollut hauskaa niinku sen, ainakin se eka jakson tekemisen kanssa. Ja sit vielä kerrottakoon tämä tarina, koska te tiedätte mut, niin kaiken takana on aina tarina. Niin mähän niinku alun perin kysyin Facebookistani, että... No vittu, sä tiputit sen. Niin, mä kysyin Facebookista, että olisiko kenenkään myydä tätä. Niin Emma sit tarjotui antaa tän ilmaiseksi. Elikkä, no totta kai kun... kun ilmaiseksi annetaan, niin se olisi törkeätä jättää ottamatta. Ja lisäksi mä sain häneltä... Taas tää on vähän sama juttu kuin sen Silent Himekossi kanssa. Että hän on piirtänyt mulle fanarttia hahmostani yhdestä 4 päähahmosta No More Sunshine-sarjakuvassani. Ja se on vielä omituista sinänsä, kun tää on tosi hienoa. Tää on tämmönen, jos hän olisi vähän realista. Niin jos mä osaisin... Tai miten... jos yksi näistä hahmoista, eikä Emma, olisi realistisesti piirretty, niin täältä hän näyttäisi. Ja tää on niinku oikeesti ihan sairaan hienoa. Mut se mikä mua ihmetyttää on just se, koska Emmasta ei oo mitään, eikä kenestäkään muusta mun hahmosta ole mitään sellaista, että minkälaisia heidän luonteensa ovat. Koska niinku, heitä ei oo vielä käsikirjoituksen ulkopuolella olemassa. Ja sit vielä lisäksi tällainen pikkunen. Tää on jotenkin niin söpöi nää chipit. Ja sit tää hänen pikkuveljensä Pierce Hulk Hoganin syömimässä teetä. Kiitoksia. Niinku oikeesti tää on... Tää on niinku... Siis... Tää on niinku aivan hieno. Niinku... Mahtavaa mitä niinku... Sinänsä niinku... mitä porukat saa niinku aikaiseksi. Et se on niinku hienoa sinänsä, että on pystynyt inspiroimaan niinku porukkaa tekemään tollasia fanartteja ja muuta tollasta. Ja sit ehkä... mä näytän nyt... Mä en tiedä voiko tää lahjoitukseksi kutsua. Mutta... kutsutaanpa silti...
hyvä ystäväni DJ Kauranen lahjoitti mulle Rogue Galaxy roolipelin PlayStation 2. Ja käsittääkseni tää on aika harvinainen peli. Ja Kauranen teki mulle katokas ilkeästi, että hän tuli yksi päivä tänne ja me pelattiin tätä. Et mä olin ihan, että holy fucking shit, niinku this is awesome. Ja sit se sanoi, että tää on aika harvinainen peli, että jos sä haluat sen, sun täytyy etsiä se jostain sateen. Bla bla bla, sit mä olin ihan angst, ei oo rahaa ja haluan pelata. Ja sitten yksi päivä katoin nyt hänen videotansa ja sitten hän oli sanonut, että joo, että mulla on 2 Rogue Galaxya, tää toinen, se meni silent. Sitten mä sanoin, Juuso, mä rakastan sua. Tää on oikeesti niinku... Tää on niinku... Tää pelaa aika samalla tavalla kuin Kingdom Hearts, mut mun mielestä vähän paremmin. Tää on aivan loistava. Kauranen, mä oon sulle ikuisesti velkaa tästä. Tää on best friend ever. Joo, vaan sen takia, koska hän hankkii mulle materiaalia. Mutta ei se ole, se on se ajatus sen takana. No, tää ei oo lahjoitus, mutta mä halusin vaan näyttää tän tässä ohi menneen, koska mä oon ite ihmeessä, että mulla edes on tämä. Niin mä kiersin Kaurasen neuvoja noudattaen kirppareilla. Ja kun oli niinku, tavallaan se kierros oli niinku täällä loppumassa ja sit mä ajattelin, että no ei mä oikein löytänyt tää mitään. Niin sitten osui käteen tällainen, elikkä Metal Gear Solid 1 PC:lle. Et tässä on niinku ihan kaikki ohjekirjat ja levyt tallella. Ja hintaa tälle oliks täällä 6 €. Niin mä ajattelin, että vaikka mä en tätä todennäköisesti pysty niinku koneella pelaamaan, mutta mun mielestä on niinku sinänsä tää boksikin pelkästään on ihan sairaan hieno. Et mä tykkään tästä boksistakin. Ja sit se, että on niinku tämmönen, et siis mulla ei ole mitään hajua, kuinka paljon tää niinku arvoltaan saattiin muuten. Et mut 6,50 sentillä sai. Että semmoista. Ja niinku kiitos kaikille, siis suurkiitokset kaikille, jotka on jaksaneet näitä faniposteja lähetellä. Ja jos itse haluat siellä kotona lähettää mulle jotain fanipostia, niin lähettäkää se osoitteeseen Sairento Posterestante 21200 Raisio. Ja jos ja kun lähetätte, niin ilmoittakaa sitten mulle jollain yksityisviestillä tai jotain. Et jos joku nyt on semmoinen, että hei, et mä oon lähettänyt sulle fanipostia ja sitä ei, niin kun, et se ei ole vissiin tullut perille, niin se johtuu siitä, että mulle ei erikseen ilmoiteta postista, että milloin ne saapuu. Että teidän pitää itse hoitaa se ilmoittaminen sitten. Joo. Et oikeesti te ootte mahtavia faneja ja teille on niin kun, palkitsevaa tuntuista tehdä videoita. Joten näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Se on moro!